Kello 4.38. Lippu on haettu, tässä ei näe kyllä yhtään mitään. Rekisterikilpi on pudonnut. Kaukoputki kaadettu kertaalleen, vielä ei hajonnut. Kyllä, lehtopöllöt hiljaa. Ja vielä mahtuu Janin kamat. Hyvin mahtuu. Mainia, mitkä fiilikset? Hyvä fiilis. Lego. Pois. No niin, pikkuhiljaa kello lähestyi 5:30. Haettiin Jani, joka oli hieman myöhässä. Jani, mitä tapahtui? Joo, siis tässä kävi niin, että mä sain kokea järkytyksiä liekkona, tai lievänä arachnofobikkona, kun avasin mun huoneen oven ja katsoin siinä valoissa, no tietysti siellä meni sitä perussokeritoukkaa, mutta siis ihan jäätävän kokoinen hämähäkki vipellä siitä ohitte. Mä oletin, että se on vaan joku sokeritoukka, mutta ei perkele, siis se oli oikeasti niin kuin puolet mun käden koosta. Mä en tiedä, näkyykö se tuossa on, mutta se on tosi epäselvä, mutta siis on toi nyt ihan... Pitää tarkentaa manuaalisesti. Ei herra jumala. Tsekkaa, ei tää mikään pieni ole kyllä. Vittu. Oli pedipalpit, eli oli koiras. Okei, ymmärrän. Joo, noniin. Mä oon nukkunut, mä tiedän. Mitäs tajasta? Onhan, kyllä täällä näkee tällaisella kielillä, niin tavallaan se muuttuu käynnissä, niin se periaatteessa pudottaa voiton käytännössä. Jotenkin saada. Mä tiedän miltä se tuntuu, mä en mitään hajua, mitä mä teen. Vähän sama kuin mikä tuossa käsijarruristeyksessä. You can also inquire about the habits of liking grapes. Miksi tää näyttää jotenkin sellaiselta, että mitä tapahtuu? Ajateltiin tuoda vähän vaihtelua Ahviksen aloitukseen, joten Yttersbyviken. Komeita on. Mikä? Uivelo. Sieltä tuli ensimmäinen hyvä. Ei ole kyllä vielä ralli alkanut, että tässä on vielä 10 minuuttia aikaa nuijaa uivelot, kun ne lähtee helvettiin tästä. Pysykää siellä. Kova on toive, samoin Fasanin kanssa. No. Sitten lähestyi veneuiveloita. Edelleen 8 minuuttia rallin alkuun. Mihin se on menossa? Se menee ehkä tonne ton taakse, et se ei tuu noita uivaloita. Ne on varmaan rannassa ne uivelot. Niin. Tuntuu. Mä otan kiikarin läpi, kaukoputken läpi. Haluan vain pikkukellin. Tuovi. Onko? Kuulitko sitä? Kyllä mä ehkä kuulin. Normia, idästä tästä tulee. Musta tuntuu, että kun ne kottaraiset on tossa, niin mä ignoraan kaiken korvilta, niin silleen, että vittu se on kottara. Niin. Helvetin kottaraiset, saatana. No niin, hei. Kun siellä on tarpeeksi pitkä ja katsoo tarpeeksi kauas, niin on tarpeeksi pitkä. Pitkään. Ja pitkä.
Pitäisikö ottaa vielä kuva sille, että näkyy, että miten nyt on kokahtunut. Se lisää uskottavuutta. Voisin polttaa tämän. Joo, tässä on dokumenttielokuva. Risukeittimellä. Sinne lisätään päällipuolelta risuja jatkuvalla syötöllä. Kaikki me ollaan saatu tässä pariksi 10 vuodeksi karsinogeenit. Mut kohta syödään. Huomenta. Mä oon siis 25 minuuttia kuunnellut Nooran herätystä, kun Noora ei herää. Mutta mun mielestä on huomaamassa, että 25 minuutin kohdalta sanoitte siitä jotain. Se tuli jotenkin silleen, että niinku, tavallaan silleen, että haluuks Noora kuunnella tota aamumusaa. Se oli vähän jotenkin silleen niinku. Vaan se okei vaan. Lol. Sitten on vaan nukkunut herätyksen ajan. Mä oon 25 minuuttia kuunnellut. Sitten mä aloin jutella jotain ja sit Noora ikin vastannut vaan silleen Kamera on autossa. Mitäs me ollaan täällä tekemässä? No, me käytiin hakemassa yksi avosi. Ehkä me voidaan jossain muualla. Joo. Yksi kappale. Hyvä keissi. Ei osuttu useampaa, vaikka yritettiin. Tee mun uposeen salteen. Ei kiinnosta avoset. Perusmeininki. Onks noin ristisodat? Vajaa tunti ahviksen päättymiseen. Paska. Mä itekään tiedä mitä. Tuulis nyt tuntuu. Pitikö näin olla merihanhi ja niin vähän metsähanhi? Hei, miten me menee? Tosi huonosti. Päin helvettiin. Paskaa. Mitä on tapahtunut? Meillä on, onks meillä 58 lajia? Joo. Joskus epätoivoa, että tekisi mieli vain huutaa. Anna mennä. Täällä on meidän kelluva yösija. Aivan kova pois. Ihanaa. Här är mycket mer bananer.
lähdet. Katso. Paitsi se kuva. Pieni parsa. Ajattelin video. Pieni parsa.